Oh, että mikä keli. Mutta täällä se todellinen aurinko paistaa. Nyt mennään tankkaamaan. Mutta hei, mä selitän kohta enemmän. No onhan tämä hieno auringonpaiste, mutta niin on nämäkin luvut. Kahtokaa nyt. Siellä ollaan 2 euroa taas rikottu bensissä. On tuo dieselikki aika lähellä. Mutta. Minkä takia tankkaa APCL? Siitä se leviää sitten kohta enemmän. Tässä sitä vaan kruisaillaan Mersulla menemään. On tämä kyllä mahtava auto. Tästä tulossa video. Ei varmaan vielä tällä videolla, mutta sitten ihan tässä lähiaikoina. Nyt on niin hienoja kelejä, niin pitäkää vähän puunaamassa Mersu Minttiin ja sitten otetaan video esille ja näin, niin tehdään kunnon esittelyvideo. Mutta voin paljastaa vähän se jo tässä videolla taas lisää, niin tuommoiset nahkapenkit sitä takkaa tosiaan löytyy. Joo, tää on ihan kiva, mä tykkään tästä nahkasisustasta. Tää on siisti. Minun mielestä Mersussa ei saa olla kangasisusta, koska se vaan sottii, koska on juhlallisista autosta kyse, niin juhlallisissa autossa kuuluu olla nahat. Sama juttu kuin Bemarissa, niin en tykkää kangasisusta. Se pitää olla nahka, näin se vaan. Vitsi kun paistaa nätisti aurinko. Voi herra jumala sentä. Ja nyt ei ole enää bensavalo onneksi mikä pallaa tuossa edessä. Oli sen verran pankkitilillä kumminkin painetta, että pystyy maksamaan tuon tankkauksen, vaikka nuo hinnat on aika korkeita, mutta joo. Niin, sitä olin sanomassa näistä tankkiasemista. Että minkä takia tankkaa APCL, koska se on osan mielestä kallista tankata. No, ensinnäkin se on se syy, että minä kerään S-bonuksia ruokakaupasta ja sitten plus tankkaamisesta. Eli keskitän kaikki sinne, koska siitä saan, onko se nyt 5%. Plus sitten, että se, että mulla toimii Cryptocomin kortti, mistä mä saan tällä hetkellä 2 pinnaa joka tankkauksesta, niin toimii loistavasti tuolla APCL. Niin senkin takia myös tankkaan siellä. Eli mä saan joka tankkauksesta vähintään 7 pinnaa. Ja näillä bensahinnoilla niin se on aika merkittävä osa. Mut seuraavaksi kun mä steikkaan isompaa Cryptocomin korttiin, niin mä saan sitä 3 pinnaa. Se on syy. Ja toinen juttu, että APCL on kiva se sovellus, kun sä näet kahtoita, kun paljon sulla menee sitten tuohon tankkaamiseen rahaa. Niin sitäkin kautta pystyy sitten yrittämään säästöä ja minimoida kaikkia turhanpäiväisiä ajuja. No niitä mulla ei nyt en näillä hinnoilla kyllä ole enää tullut. Niin ja kaikkihan tietää, että mulla oli ihan okosti varusteita niinku tossa 7-sarjalaisessa. Silti kaikki työkaverit aina sanoo, että sulla on karvalakki malli, vaikka siinä oli vaikka mitään herkkuja. Mutta niin on tässäkin. Ei oo ihan kaikkea, mutta on melkein kaikki. Kaikki mitä minä tarvin. Mutta tämä on oikeesti siisti. Mä käydän rattia, niin se näyttää mulle mihinkä suuntaan tuo kääntyy. Kahtokaa. Se näyttää suuntaan, minkä mennä. Mä oon tykännyt tästä. Tämä on ollut oikeesti niinku nätti ominaisuus. En tiedä mitenkä kärryperässä toimisi, mutta sekin se leviää sitten todennäköisesti kesällä. Tai no en mä tiedä, jos tuo X-Vitone on tuossa vieressä, niin enköhän mä vee silleen kärryä. Pidetään tää Mersu tämmönen herrasautona. Join tommosen salin jälkeen. Hyvä oli. Siinä näkyy sitten vähän range. Tähän videon loppuun, tai mitenkä mä nyt sanoisin, onko tää nyt videon loppua vai puolta väliä mitään liekkään, niin mitä te haluaisitte nähdä niin kuin YouTube-videoilla? Mulla on tuossa muutama video tulossa, jos teitä kiinnostaa. Ainakin semmonen, että missä teen niin kuin tämän vuoden tavoitteet niin kuin meikäläisen yritystoiminnalle. Paljonko meikäläinen haluaisi liikevaihtoa kasvattaa tänä vuonna. Ja sitten niin kuin tuo salihommaan, paljon haluaisin maveenka. Niin tämmösen tavoitelapun ainakin täytä ja teen siitä video erikseen. Sitten teen vähän muutenkin niin kuin tuosta, en tiedä teenkö samaa video vai eri video justiinsa niin kuin salihommasta. Ja noista urheilukelloista, koska on kuullut paljon työkavereita tätä urheilukelloista, esimerkiksi niin kuin päiväkulutus, niin heittelehtii eri kellojen välillä, niin mä ajattelin semmossakin tehdä video, jos teitä vaan kiinnostaa, ja totta kai tietenkin tästä autoista teen videota, koska mä ikinä tykkään autoista, ja jos siellä on joku auton myyjä, joka haluaisi vähän semmoista ylimääräistä esittelyä autoille, niin tänne vaan viestiä, niin ruvetaan tekemään videoita. Näin se homma toimii. Mä tuossa yksi päivä justiinsa Atria IGC itse asiassa tein vähän materiaalia, kun siellähän meikäläinen on töissä. Niin sitäkin voisin kysyä vähän Atrialta, että voisinko tehdä vaikka henkilökohtaisellekin kanavalle vähän pätkää, jos teitä kiinnostaa. Niin, no kryptoista tänä vuonna sen verran. Ja mikä mun viime vuodenkin meininki oli, eli mullahan on tähtäin 2025. Minun kaikki kolikot on niin sanotusti steikissä. Jos te ette tiedä mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että minä holdaan niitä kolikkoja. Ja ne kasvattaa mulle korkoa siellä koko ajan, eli ne on lukossa. Eli mulla ei ole edes tälle vuodelle mitään tavoitteita, eikä oikeastaan niin ollut viime vuonnakaan, vaan holdasin, koska nää auto mulla on se pitkä tähtäin siellä vasta 2025, milloin kun mä haluan ottaa sitten jackpotin niin sanotusti ulos. Nyt vaan tässä karhumarkkinassa niin kerään kolikoita lisää.
No mitä mä kolikoita ostelen, niin kyllä varmaan nyt tuota Cryptocomin kolikkoosta itselle lisää, että saisin kortin, mistä puhuin aikaisemminkin. Minä on tosiaan keskittänyt kaikki ostokset niin kuin S-bonusteen ja tuon Cryptocomin kortin alle, eli mä saan vähintään se 7% oikeastaan kaikesta ostosta. Se on aika merkittävä juttu niin kuin isoissa summissa, kun puhutaan niin kuin kauppaan, menee aika paljon rahaa nykypäivänä. Ja sitten tankkaamiseen, niin jos mä niistä kaikista saan sen 7%, niin siitä voitte laskea sitten vuosikulutuksella, minkä verran siitä tulee takaisin. Ja sitten lupsi, että Cryptocomin kolikkoa kerryttelee vähän kaikella eri tavalla, steikkaamalla. Sitten, niin, että saisi sen 3,5 tonnia kassaan. Mutta joo, tämmönen video tällä kertaa. Nähdään seuraavilla videoilla. Tämä vuosi on lähtenyt minun mielestä ihan kivasti käynti, vaikka tuo korona vähän lannisti meikäläisen meininkiä aika pahastikin. Siinä käytiin niin sanotusti heikolla hapeilla, mutta kyllä sitä tästä noustaa. Haluan kaikille sanoa, että mennään eteenpäin. Joo, tilatkaa kanava ja tykätkää tästä videosta. Niin, ja pakko oli vielä sen verran loppuun sanoa, että ei kaikki kryptosijoittajat katso meikäläisen kanavalta, niin kyllä mä tuun tekemään niistäkin videoita tänne. Mitkä vois olla tällä hetkellä järkevimpiä hankintoja, mitä itse usko, että tämä vuosi kannattaa lähteä rakentamaan. Mutta nehän, niin kuin tiedätte, kukka ei tiedä mihinkä tää maa on menossa. Mulla ei ole kristallipallo, ei ole kenellekään muullakaan. Niin sen takia itse hajautan ostoja, eli käytännössä ostan joka palkasta vähän jotakin kryptoa. Mutta joo, sijoittaminen kuuluu tähän meikäläisen elämään, niin niistäkin tuun päivittelemään. Ja tuon asuntosijoittamispuolelle mulla on kyllä enemmän ideoita tällä hetkellä mielessä. Että ja on kyllä kryptopuolellekin enemmän ideoita niin kuin just tuohon, mitä kannattaisi kerätä ja mitenkä voisin steikkailla niitä kolikoita ja näin. Mutta joo, markkina on mitä tällä hetkellä se on. Tuo Venäjä painaa sitä aika alas. Sehän on selvä juttu.